Moikka! Mä halusin tulla juttelemaan sunkaan tänään siitä, että millaista on oikeasti myyvä markkinointi vuonna 2025. Koska mä en tiedä, ootko sä huomannut, mutta me eletään myynnin ja markkinoinnin näkökulmasta aika mielenkiintoisia aikoja tällä hetkellä. Se, mikä toimi vielä ihan pari vuotta sitten, ei oikein toimi enää. Ja siihen löytyy monta selittävää tekijää. Siis ylipäätään tämä maailmantilanne ja taloustilanne totta kai vaikuttaa, mutta mä väitän, että vielä sitäkin enemmän vaikuttaa ihmisten kokemukset, jotka on muokannut tätä markkinaa. Koska mä väitän, että sun asiakkaat on polttanut tässä markkinassa näppiinsä joko kerran tai jo useampaan otteeseen. He on ostanut erilaisia valmennuksia ja palveluita, mutta jostain syystä tai toisesta ei ole saanutkaan sellaisia tuloksia aikaan, mitä hän on odottanut, ja se investointi ei ole maksanut itseensä takaisin. Ja sitten tähän päälle vielä lisätään se, että nykyään on tekoäly kaikkien saatavilla, ja ihmiset löytää sieltä tietoa mihin tahansa, ihan millisekunneissa, ja on tosi vaikea enää tietää, että jos sä näet tuolla somessa jotain vaikka sisältöjä tai missä tahansa, että onko ne oikeasti sen ihmisen ajatuksia vai onko ne vaan tekoälyllä tuotettua sisältöä. Ja nämä kaikki jutut yhdessä on vaikuttanut siihen, miten paljon ihmiset luottaa yrittäjiin, myyjiin ja myös siihen, miten paljon he luottaa itseensä. Koska se vaikuttaa totta kai myös siihen, että miten paljon he uskoo omiin kykyihinsä saavuttaa niitä tuloksia. Me eletään sellaista harkitsevan ostajan aikakautta. Ihmiset suhtautuu kaikkeen vähän epäluuloisemmin, ostaa huomattavasti vähemmän ja huomattavasti harkitummin. Mutta tämä voi itse asiassa olla sulle hyvä juttu. Nimittäin koskaan ei ole ollut niin herkullista ajankohtaa erottua semmoisella rehellisyydellä ja aitoudella, mitä tällä hetkellä on. Koska sellaiset keinot, joita me ollaan nyt nähty viimeisen muutaman vuoden aikana, niin ne on menettänyt tehojaan. Semmoinen kiiltokuvainen täydellisyys ei enää toimi, koska ihmiset tietää, että mikään ei ole täydellistä. Sellainen isoilla lupauksilla ja isoilla asiakastuloksilla ratsastaminen sekä ei enää toimi, koska ihmiset ei enää luota niihin pelkkiin lupauksiin, pelkkiin lopputuloksiin. Erilaiset valmiit sapluunat ja kaikki myynti ja markkinointi vaikka somepostauksiin tai muihin, nekään ei enää toimi, koska ne on niin nähtyjä jo. Ihmiset osaa ymmärtää, että okei, nämä on nyt jotain opittuja juttuja ja ne alkaa tulla korvista ulos. Ja myös sellainen feikin kiireellisyyden ja niukkuuden luominen, niin nämä ei vaan toimi enää, koska ihmiset näkee niiden läpi. Ne on niin nähtyjä, ne on niin kulutettuja ja he ei enää osta sokkona pelkkiä lopputuloksia. No mitä he sitten tekee on, että he ostaa vähemmän, mutta he ostaa parempia. Nyt tällä aikakaudella, mitä me nyt markkinoinnissa ja myynnissä eletään, niin ihmiset ihan oikeasti haluaa saada niitä tuloksia aikaan. Nyt on nähty se kulta-aika, että shoppaillaan silmät kiiluen ja luottokortit vinkoen erilaisia valmennuksia ja palveluita sieltä täältä. Nyt ei enää eletä sitä aikaa, vaan nyt ihmiset on alkanut näkeen sen, että hei, nyt mun täytyy harkita tätä, että A, onko tämä oikeasti mulle järkevä investointi, ja B, onko tämä mulle oikeasti kestävä tapa toimia. Eli sopiiko se mun elämään ja sopiiko se mun käytettävissä olevien kapasiteettia, resursseihin ja kaikki tällaiset asiat vaikuttaa. Ihmiset on monella tapaa tietoisempia ja se vaikuttaa siihen, miten he ostaa. Ja tämä on sulle ihan oikeasti nyt herkullinen mahdollisuus astua esiin sellaisena yrittäjänä, joka välittää asiakkaistaan. Sä et ole täällä vaan rakentamassa yritystä rahankiilto silmissä, tuijottaen sun omaa napaa, vaan mä tiedän, että sä välität siitä, millaisia tuloksia sä saat sun asiakkaille aikaan. Ja nyt on mitä parhain hetki tuoda se näkyväksi. Mutta miten sä sitten teet? Mä ajattelin jakaa sulle 4 semmoista mun mielestä kaikkein tärkeintä juttua, mitkä mä oon itse kokenut mun ja mun asiakkaiden kanssa toimiviksi keinoiksi erottua tässä markkinassa vuonna 2025 ja oikeasti tehdä sitä myyvää markkinointia. Joten lähdetään käymään läpi. Ihan kaikkein tärkein asia, minkä mä nostan ykköseksi, on se, että sä astut päähenkilön rooliin sun omassa brändissä. Ja tää ei nyt missään nimessä tarkoita sitä, että sun pitäisi alkaa jotenkin tosi itsekeskeiseksi tai ylimieliseksi tai alkaa nimenomaan tuijottaa sitä omaa napaa. Ei missään nimessä. Eikä tää tarkoita myöskään sitä, että sun pitäisi alkaa joksikin supersankariksi tai yliauktoriteetiksi tai joksikin somevaikuttajaksi, joka jakaa kaiken omasta elämästään someen. Ei tää ei ole missään nimessä tarpeen. Se, mitä tää tarkoittaa, on se, että sun pitää uskaltaa astua sellaiseen rooliin, päähenkilön rooliin, joka oikeasti johtaa tätä tarinaa. Koska sun asiakkaat haluaa nyt nimenomaan nähdä sitä aitoa inhimillisyyttä, sitä, että ootko sä oikeasti se, kuka sä sanot olevas. Ajatteletko sä oikeasti sillä tavalla,
mikä resonoi sun asiakkaissa ja miten sä ylipäätään niin kuin johdat ittees. Koska tässä markkinassa sä et enää erotu sillä pelkällä osaamisella, vaan sun asiakkaat, ihmiset haluaa nähdä, miten sä ajattelet ja miten sä johdat ittees. Ne on ne jutut, mitkä rakentaa sulle sitä auktoriteettia. Että sä et kuulosta siltä, että sä vaan meet niin kuin virran mukana seuraten erilaisia trendejä tai sä et vaan niin kuin nappaa jotain valmiita sapluunoita tuolta ja tuolta valmennuksesta käyttöön tai mitään muutakaan, vaan he haluaa oikeasti nähdä, millainen ihminen sä oot, miten sä ajattelet, koska sillä lailla he pystyy itse arvioimaan, että ootko sä oikeasti oikea tyyppi ratkaisemaan heidän haasteensa ja pystytkö sä johtamaan heidät sinne, mihin he haluaa päästä. Ihmiset kaipaa tässä markkinassa sellaista tietynlaista ajatusjohtajuutta, just sitä, että sä ajattelet asioita itse. Ja sä kerrot niin kuin avoimesti sun elämän kokemuksia, koska ne oikein elämän kokemukset, ne niin kuin inhimilliset kokemukset, jotka ei ole pelkkää sitä niin kuin nousukiitoa ja täydellisyyttä, vaan nimenomaan sinne mahtuu semmoisia niin kuin epäilyn hetkiä, sellaisia epäonnistumisia ja ihan niin kuin puhtaita mokia, mitä sä oot tehnyt matkan varrella. Ne kaikki on muokannut sitä, millainen asiantuntija sä tällä hetkellä oot ja miten sä katot sitä asiaa, mitä sä tällä hetkellä niin kuin työksessä teet. Ja kun sä puhut näistä asioista, se antaa sun asiakkaille mahdollisuuden nähdä, että ootteko te samalla puolella tarinaa. Niin kuin me jo aiemmin tuossa todettiin, niin ihmiset ei kaipaa nyt sitä täydellisyyttä, vaan nimenomaan sitä rehellisyyttä. Ja he haluaa nähdä, millaista sun kanssa on toimia. No sit kakkosena on luottamus. Ihmisten on tällä hetkellä vaikea luottaa siihen, mitä sä sanot. Ja siihen löytyy syynsä, niin kuin me tuossa alussa keskusteltiin. Ja sä et rakenna sitä luottamusta enää pelkkien lopputulosten jakamisella, koska ihmisiä kiinnostaa nyt nähdä se, että miten niihin lopputuloksiin on päästy. Onko ne oikeasti aitoja tuloksia? Mitä on tapahtunut? Millaisista lähtökohdista se on lähtenyt? Että he pystyvät itse arvioimaan, että okei, onko he oikeasti niin kuin sellaisessa tilanteessa, että tulokset on myös mahdollisia heille? Ja onko ne tavat, joilla niihin tuloksiin on päästy oikeasti linjassa heidän itsensä kanssa? Ja luottamuksen kannalta on myös tärkeää miettiä, että missä sun pitää näkyä ja millaisella sisällöllä sun pitää näkyä, että se luottamus voidaan synnyttää. Mä uskon, että sä haluaisit päästä siihen tilanteeseen, että sun brändi myy niin kuin etukäteen mahdollisimman paljon sun palvelua. Että sit kun sulla on oikeasti asiakas siinä ja sulla olisi se kaupan hetki tiedossa, niin asiakas olisi valmis ostamaan sulta. Ja se, miten sä sen teet, on just tämän luottamuksen avulla, että sä rakennat sun markkinoinnin avulla luottamusta jo koko sen matkan ajan, kun sun asiakas kulkee seuraamassa sua. Ja sitten siinä kaupan hetkellä hän on valmis ostamaan, koska se on jo olemassa se luotto siihen, että sä pystyt viemään hänet sinne, mihin hän haluaa päästä. Ja se luottamus vaatii syntyäkseen aika paljon nyt niin kuin semmoisia yhteyspisteitä, koska me eletään tosi äänekkäässä markkinassa, missä on paljon kilpailua ja missä on paljon eri alojen asiantuntijoita ja se erottuminen on vaikeaa. Me kilpaillaan tosi kovaa meteliä vastaan ja siksi se on tosi tärkeää, että sä jaksat niinku toistaa ja se sun viesti pysyy yhteneväisenä. Sulla on semmoinen selkeä viesti, joka ei muutu, vaan niinku syventää koko ajan sun asiakkaalle sitä, että mistä tässä on kyse, mistä sussa on kyse ja mistä tässä niin kuin yhteistyössä voisi olla kyse, mitä sä hänelle tarjoat. Kannattaa miettiä sekä semmoista niin kuin lyhyempää sisältöä että sit pidempää sisältöä, koska se lyhyt sisältö on se, millä sä nappaat sen niin kuin kiinnostuksen ja herätät sen halun kuulla lisää siitä, mitä sulla on tarjota. Ja se lyhyt sisältö voi olla vaikka somepostauksia. Ja sitten pidemmän sisällön avulla sä sit rakennat enemmän vielä sitä luottamusta, sitä, että asiakas pystyy näkemään, että sä oikeasti tiedät, mistä sä puhut ja hän pystyy näkemään, miten sä ajattelet, millainen ihminen sä oot, millainen persoona sä oot ja vaikuttaako siltä, että teidän kemiat toimisi yhteen. Okei, no sitten sen päähenkilön roolin ja luottamuksen jälkeen kolmanneksi mä haluan nostaa semmoisen asian, mikä on mun mielestä ihan älyttömän tärkeä nykypäivän markkinoinnissa, mutta siitä ihan liian vähän puhutaan. Ja se on se, miten vahvasti sun jutut resonoi ihmisissä. Siinä, missä sun asiakas harkitsee nyt enemmän, että mihin hän rahansa laittaa, niin hän harkitsee myös vielä enemmän sitä, että kenelle hän rahansa antaa. Se sun persoona ja se, että kokeeko hän, että te olette samalla puolella tarinaa,
on tosi tärkeää, tärkeämpää kuin koskaan aiemmin. Ja tämä resonanssi vaatii syntyäkseen sen, että sä puhut sun omalla äänellä, sun omista ajatuksista, sun omista kokemuksista. Koska se resonanssi syntyy siitä, että sun asiakas kokee, että sä näet hänet. Ja jos sä menet vaan joidenkin sapluuneen mukaan tai puhut vaan pelkästään jostain niin kuin sisällöistä, oot vähän niin kuin semmoinen kävelevä tietokirja, niin se resonanssi ei voi silloin syntyä. Siihen tarvitaan semmoista tunnetta, sellaista, että sun asiakkaat niin kuin kokee, että sä todella ymmärrät heitä. Sä oot ehkä kokenut samanlaisia juttuja, sä ajattelet samalla tavalla kuin he, tai jollain muulla lailla sä niin kun pystyt ehkä sanottamaan heille jotain heidän kokemustaan tavalla, jolla kukaan muu ei ole ikinä pystynyt aiemmin. Ja se on se, mikä synnyttää niin kun saman tien sitä resonanssia. Vau, tätä ihmistä mä haluan kuunnella. No sit vielä se 4. Ja se on vahva visio. Eli mikä on se sun iso idea siellä kaiken sun tekemisen taustalla? Mä oon ihan varma, että sä et ole perustanut sun yritystä vaan siitä ajatuksesta, että sä haluat tehdä rahaa. Mä uskon, että sulla on ollut siellä joku isompi ajatus, joku semmoinen ajatus, millaista vaikutusta sä haluat luoda tähän maailmaan. Ja se on se sun vahva visio. Se on se, niin kun, minkä pitäisi ohjata kaikkea sun tekemistä. Koska silloin, kun se välittyy tosi vahvasti siitä kaikesta, niin sä ikään kuin kutsut ihmiset osaksi sitä visiota. Se ei ole silloin semmoista niin kun pelkkää myyntiä tai niin kun semmoista niin sanottua tyrkyttämistä, vaan se on nimenomaan semmoista niin kun luonnollista vetovoimaa, koska silloin se sun myynti on sellaista, että se ei oikeastaan edes tunnu sulle myymiseltä, koska se tulee vaan niin luonnostaan siitä, että mitä sä haluat saada aikaan tähän maailmaan. Eli nyt jos koskaan on tärkeää, että sä löydät sen sun oman äänen ja astut esiin omana itsenä sun omien ideoiden ja kokemusten kanssa. Tää markkina, missä me eletään, on äänekästä, kilpailua on paljon. Ja mä oon ihan varma, että sä et halua olla niin kun jumissa sellaisessa kierteessä, että sun pitää koko ajan rakentaa semmoista hypeä ja olla jotenkin niin kun enemmän ja tehdä enemmän ja luvata koko ajan suurempia, koska aina löytyy ihmisiä, jotka lupaa enemmän ja parempaa kuin sä. Sä et halua kilpailla semmoisilla asioilla, vaan sä haluat kilpailla sillä, että ihmiset näkee, kuka sä oot ja haluaa työskennellä sun kanssa nimenomaan siksi. Kun sä oikeasti keskityt rakentamaan sen yhteyden sun asiakkaiden kanssa, niin sä luot itselle semmosia superfaneja ja tällä tavalla sä teet myyntiä vuonna 2025. Ja hei, jos sä haluaisit rakentaa itsellesi tämmöisen brändin, sellaisen, että sä astut sellaisen päähenkilön rooliin, alat rakentaa sitä luottamusta ja resonanssia sun oman brändin avulla, niin mä oon luonut sulle maksuttoman video, jossa mä näytän sulle, miten sä voit päästä alkuun. Niin mä linkkasin sen tuohon videon alapuolelle, niin käy katsoa se seuraavaksi. Hei, kiitos, että katsoitte videon loppuun asti. Olisi ihana kuulla, millaisia ajatuksia tässä sussa herätti, niin heitä tuohon alle kommentteihin. Ja jos sä haluat varmistaa, että sä näet kaikki mun tulevat videot, niin ota mun kanava tilaukseen. Nähdään taas. Moikka!